Hyvää huomenta! Tervetuloa vlogin pariin pitkästä aikaa. Tää video on tehty Kaplis-yhteistyössä Fantan kanssa. Tää ei outoa, kun mä en oo puhunut vlogikameralle tai vlogille pitkään aikaa. Mut joo, ne ketkä ei tiedä, niin mä olin selviytyissä. On kiva tulla kotiin, mut tää arkeen laskeutuminen ja niinku sellainen on aika vaikeeta. Mulla on tosi hyvä fiilis kuitenkin pikkuhiljaa. Mä yritän olla itselleni armollinen, enkä niinku tehdä liikaa. Sitten siinkin voi käydä huonosti. Siis muistatteko, kun mä talvella aina valitin siitä, että vitsi mä en jaksa tehdä lumitöitä ja mä oon taas laiminlyönyt lumitöitä ja mä en oo hiekottanut. Niin nyt sen ohi ollaan päästy, mutta asia, mitä mä en saa aikaiseksi, on nurmikon leikkaaminen. Koska mulla tehtiin remppaa ja tässä oli kaiken näköisiä lavoja ja kaikkea, niin tää nurmikko ensinnäkin näyttää tältä. Tuo pitää olla sillä lailla, niin veräpä siitä eteenpäin. Miksi nämä kivet on pelottavia? Ei tiedä, että mä oon tässä. Mä en tiedä, miten joku voi olla noin keskittynyt sen duuni, että se ei näe 90 asteen kulmaa. Pelkkää hiekkaa eikä mitään nurmikkoa. Tää olisi ihana leikata tää piha. Mä oikein nauttisin siitä, jos mä voisin järjestyksessä mennä vaan tyn. Mut ei niinku, ei pysty. Alkukardio nyt salille. Tässä videossa mä näytän teille erilaisia snackkejä ja tulkaa mun mukaan, mä näytän teille helpoimman snackin, mitä voi tehdä. Siis uskokaa tai älkää, mut popcorni on ihan sikahyvä snäkki. Tää on huomattavasti terveellisempi vaihtoehto kuin vaikka sipsit. Poppareiden kanssa menee täydellisesti sokeriton sitruuna Fanta. Nyt mä pidän pienen tauon ennen kuin mä lähden treenaamaan. Mä en tiedä mitä kaikkea te näette mun takana, mutta aikamoinen sekasotku. Vitsi mä oon innoissani kesästä. Jotenkin inspiroi semmonen matkustaminen tosi paljon. No joo, olin just Malesiassa, mutta se oli kuitenkin silleen työreissu. Haluaisin lähteä lomalle jonnekin, mutta mä en tiedä niinku minne. Mulla on ollut just vaikeuksia tän arjen tasapainottamisen kanssa, että saa niinku tämän oman arjen rullaamaan, niin sitten, että haluuks taas pilata sen, kun lähtee jonnekin. Jotenkin silleen miettinyt tosi paljon omaa elämää tässä. Niinku tänään itse asiassa ja eilen. Tai se vaan johtuu siitä, että mä en ole vieläkään palautunut tosta reissusta. Et sen takia musta tuntuu siltä, että mä oon niinku hukassa. Ja musta tuntuu, että kaikille ihmisille tulee tämmösiä fiiliksiä aina ajoittain. Alkaa kyseenalaistaa sitä omaa elämää, että niinku, et mitä mä teen? Ja ylipäätään mä kyseenalaistan välillä koko elämää, että niinku, what's the point? Miksi me ollaan täällä? Ja minkä takia me eletään, you know? Nyt tuli taas tosi diippi juttu, voi herranjestas. Ihminen haluu kokea sen fiiliksen, että mulla on niinku merkitystä ja mä teen jotain hyödyllistä tässä elämässä. Niinku meidän ajatukset on muokattu siihen suuntaan, että sulla pitää olla sellainen elämän tarkoitus, että sä oot hyödyksi muille ja jotenkin, että sä oot hyödyksi tälle maailmalle. Niin sit siitäkin tulee jotenkin sellainen olo, että jos ei vaikka oo jonain päivänä tehnyt mitään, niin tulee sellainen turha olo, niin kun, että mä oon hyödytön. Että jos sä pääset tosta fiiliksestä eroon, niin sitten tuleeks laiskaks? Niin kun, että jos ei sul tuu sitä yhteiskunnan painetta tehdä, meneekö helpoimman kautta aina? Miksi ei vois mennä helpoimman kautta? Mut sitten taas on hyvä mennä oman niin kun mukavuusalueen ulkopuolelle. Se kehittää ihmisenä itseään ihan sikana. Jos mä nyt haluaisin ottaa äkkilähdöt vaikka jonnekin, en mä tiedä, niin mä voisin lähteä tänään. Mut mä en lähde. Niin silleen, että elänkö mä liian seifisti? Elänkö mä liian tylsää tavallista elämää? Mut sit taas tarviiks elämän olla sellaista, että mä lähden joka viikko jonnekin ulkomaille tai teen jotain isoja riskejä päätöksiä. Mut sit taas mun mielestä mä oon siinä iässä, että nyt jos mä halusin ottaa tätä riskejä, niin mun kannattaisi ottaa niinku niitä nytte. Niin ärsyttävää. Mut sit kun taas pääsee tähän arkeen kiinni, niin varmaan se vanha Pinja tulee takas, joka kunnianhimoisesti meni, teki just sitä, mitä se halusi, eikä kyseenalaistanut jotenkin sitä omaa tekemistä. Tuli jotenkin parempi mieli, kun sai sanotettua fiiliksiä. Kiitos kun kuuntelit. Okei, nyt mä näytän teille parhaimman snackin, nimittäin pinkkupinskun avokadoleivät. Älä skippaa, tän sä haluat nähdä. Tää toimii täydellisesti työpäivän tai koulupäivän jälkeen. Sä voit tehdä itse niin monta leipää kuin sä haluut, mut mä teen kaksi. Laitetaan nää pahtimeen. Oho.
leikataan avokado. Sitten, koska mä en jaksa liata mitään leikkualustoja tai mitään, niin mä leikkaan tän suoraan täällä. Laitetaan leipien päälle voita tai tuorejuustoa. Mä laitan itse voita. Laitetaan nuo avokadot tuohon leivän päälle. Ja sen jälkeen mun salainen ainesosa, nimittäin tämmönen valkoinen juusto. Tämmönen perus salaattijuusto. Ja murennetaan sitä tuohon leivän päälle. Tää on vähän näästiä puuhaa, mutta aina voi pestä kädet. Sitten näiden leipien päälle tulee mausteeksi suolaa, pippuria, valkosipulijauhetta ja rosepippuria. Osa näistä mausteista voi halutessaan jättää kyllä pois. Sitten nämä on valmiit ja siis nämä on niin hyviä. Ja sitten vielä tämän snackin lisäksi niin otetaan kylkeen sokeriton Fanta. Ja tällä kertaa makuna toimii etelän hedelmät. Jos tykkää avokaadosta, niin tämän avokaadon voi korvata esimerkiksi kanalla, mutta sekin on oma prosessinsa sitten. Wow, kattokaa! Siis toi varjo tulee meidän naapurin auton tuulilasista, kun siihen heijastuu aurinko ja se paistaa tähän. Mä en tiedä, miltä tää näyttäis. Apu, treenasin vatsat teille. Sattuu yskiä. Joo, ei tätä. Mun näkö on huonontunut niin paljon. Mä en näe niinku oikeesti kunnolla kauas. Mun lähinäkö on fine ja hyvä, mut mä en näe kauas, niin mä vähän pelottaa. Joo, tää on hyvä. Sitten valkoiset Air Forceet, aurinkolasit. I'm ready to go. Siis näistä tuli niin söpöt. Kattokaa! Mä en tajunnut kuvata tuolla yhtään mitään, mutta tosiaan Elia teki taas mun kynnet pitkästä aikaa. Ja tää tuntuu niin oudolta, että on kynnet, vaikka nää on tosi lyhyet. Mut silti musta tuntuu, että nää on ihan sikapitkät. Nyt mä ymmärrän, miksi ihmiset kysyy mut, että miten mä voin elää noiden kynsien kanssa. Mä olin vaan tottunut niihin. Nyt kun mulla on tällaiset, mä oon ihan... Mut nyt mä kelasin käydä vähän shoppailemassa kirppiksellä. Katsotaan, jos löytyisi jotain. Mä en oo käynyt pitkään aikaa. Mä en ole aivan sata varma, toimiiko tää, mut mulla oli visio. Mä en kokeillut tätä päälle kirppiksellä, koska siellä oli ihan hemojonot niihin sovituskoppeihin. Mulla oli muutama tuote kädessä, mut sit mä olin vaan, että okei, jos mä jotain otan, niin mun on pakko ottaa sit yksi, koska mä en sovita. Koska kirppikselle sä voi mennä palauttaa tuotteita. Ihan mielenkiintoinen. Mun tää luoda tähän ihan kunnon outfit joku päivä. Siis mä järkyttää kirppiksien hinnat. Tää hame maksoi 15 euroa. Kun mä olin viidakossa, niin mä päätin, että mä haluan syödä monipuolisempaa ruokaa kotona, koska mulla on siihen mahdollisuus. Joten nyt tehdään kanapastaa. Nukkuu yläkerrassa ja se oli mulle sille, että herätä mut millä keinolla tahansa, koska mä haluan nousta ja lähteä treenaamaan. Mä olin vaan, okei, bet. Jad. Mä tällä kertaa pilkoin omenaa ja otin sen kylkeen hummusta, mitä mä en oo ikinä aikaisemmin maistanut tälleen niin kuin omena plus hummus, joten testataan. Tää on siis niin helppo snäkki kuin voi vaan olla ja tähän kylkeen mun mielestä menee kaikista parhaiten sokeriton vadelmafanta. No mikä yhdistelmä! Mulla on ollut syömisen kanssa aina vähän se, että mä oon miettinyt asioita ihan liian monimutkaisesti. Et mä oon skipannut ruoan tekemistä ja
niin ylipäätään kukkaamista sen takia, kun mä ajattelen, että kaikki on niin vaikeeta ja en mä osaa kuitenkaan. Niin nyt on vaan pitänyt ottaa itteni niskasta kiinni ja mä oon tehnyt kaikki erilaisia ruokia ja kyllä mä oon niin tajunnut, että mä pystyn siihen. Se on kaiken A ja O, että sä syöt tietyn väliajoin. Plus sit sä kerkeet syömään päivän aikana tarpeeksi. Just näin. Ja päivän aikana, kun sulla on snäkkitaukoja, niin sä muistat myös pitää taukoa tekemisestä. Koska tauot on yhtä tärkeitä kuin tekeminen. Kommentoi alas sun lempisnäkki, mitä sä tykkäät syödä vaikka työpäivän jälkeen tai koulupäivän jälkeen. Jaetaan meidän ideoita toisillemme.